Tervehdys. Linnaholmin Tero, hyvinkään erään matkat ja, ja tota, työpäivä alkaa tästä. Kiivetään ensin ylös ja sitten katsotaan, mitä se päivä tuo, onko se jotain köykäisempää tullessa. Joskus nuorena poikana mietiskelin sitä, että, että, kun täällä kuljeskelin, että voi hitsi, olisi kiva, kun voisi vois, tota, niin saada joskus leipänsä niin kuin täältä metsästä. Ja nyt mä oon tosiaan se 19 vuotta vääntänyt menemään. Ja yhtä kivaa on kuin ennenkin, että yksi haavi on toteutunut. Duuni on aika rankkaa, mutta niin myös antavaa. Täällä pääsääntöisesti touhutaan metsän siimeksessä, eli kaikki, kaikki toiminnat tapahtuu täällä, täällä tuota Usmin erä, erämetsissä. Ja käydään tuohon meidän eräleiriin, katsotaan mitä, mitä siellä on. Ja ja tuota niin, keskustellaan lisää ja katsotaan mitä, mitä tämä ala niin kuin tuo tullessaan lähdetään kattoo mitä maailmata löytyy. No niin, tässä sitä nyt istutaan sitten keskellä Usmin metsää täällä laavulla. Mun koulutustaso on semmonen aika, sanoisiko niinku keskiverto on varmaan huonompi no silloin käytiin kansakouluun kaikki kahdeksan luokkaa ja sitten tuli sellainen hetki, että että lähtisikö sitä koulua jotakin tekemään vai, vai tota, menisikö töihin. Ja silloin mä sen päätin, että mä menen töihin ja mä rupesin korjailemaan vähän mopoja ja sellaisia olin semmoisessa verstaassa hommissa. Ja olin oikeastaan armeijan asti sitten rusnailin niitä vehkeitä siinä. Ja kun ei yksinkertaisesti ollut semmoista fiilinkiä, että mä, niin kuin, mä en viihtynyt koulun penkillä niin lukemassa, pänttäämässä asioita. Mä oon enempäkin ollut aina sellainen, että mä, niin kuin, mä teen sitten käsillä jotain. Niin kuin me ihmiset ollaan erilaisia. Mutta tietysti jos nyt jälkeenpäin miettii asiaa, niin olisi ehkä ollut kiva vähän sivistää itsensä vaikka tuolla kielipuolella, että olisi lukenut esimerkiksi vaikka jonkun helpon venäjän siihen päälle, niin meinaan nyt olisi hommi, vissiin vähän enemmän vielä, kuin, kuin pitäisi olla. Mutta no, se meni näin ja, ja tota, sitten käytiin intti välillä ja, ja tota, jatkettiin samoja hommia, että mä oon ollut sitten Riihimäessä ja Hyvinkäällä Alajutskissa ja sitten tota niin, yhden sukulaismiehen kanssa päätettiin, joka teki samanlaisia hommia, että perustetaan jonkunlainen yritys ja se oli sitten vuonna 80, kun tehtiin eka, eka yritys ja siitä lähdettiin sitten pyörittämään fillari- ja huoltobisnestä ja, ja tota niin, jossain vaiheessa läksin siitä veksi ja tein sitten ihan oman, oman jutun siihen ja sama alaa mutta sitten tuolla 95 rupesi tökkiin aika vahvasti, että mä ajattelin, että jotain niin kuin ihan oikeasti pitää ruveta tekemään muutakin. Ja sitten mulla oli tämä, kun mä oon harrastanut luontoa ikäni, ollut seikkailurheilussa ja kaikessa mukana, niin, niin, niin tota, sitä kautta sitten ajattelin, että mä lähden kattoo vähän tämmöistä, jos tänne etelään voisi duunaa tämmöisen erä, eräsysteemipalvelun ihmisille ja sitä sitten rinnalla toisen duunin kanssa tehtiin vähän aikaa ja mä totesin, että joo, no tämähän on oikeastaan aika kivaa ja ja tota niin näytti, että asiakkaitakin alkaa tulla. Ja sitten mä lopetin ne muut hommat. Ja sitten sieltä tosiaan niin vuodesta 1999 tai 2000 niin, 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 aloitin tekemään näitä. Ja nyt on kohta 2015, että 2015 lopussa tulee 20 vuotta siitä, kun näitä rupes vääntelemään. en ole kyllä päivääkään katun. Että tässä on monenlaista hommaa ollut ja ollut vaikeita aikaa, helppoa aikaa, ja tota, niin, haasteita erilaisia, mutta silleen duunina kiva, että tosiaan niin kuin sanoin aikaisemminkin, että yhtään samanlaista päivää ei oo. Eli tää on tota, niin, täällä yksityisten mailla tämmönen meidän oma, oma leiripaikka, missä tota, niin, on, on, mahdollisuus yöpyä, nautiskella metsästä olosta ja tosiaan näihin laavuihin mahtuu semmoinen 6-8 ihmisiä per laavu ja sitten näitä Lapin kotatyyppisiä kangasmajotteita tässä on ympäristössä. Niissä voidaan yöpyä sillä tavalla, että sinne mahtuu aina semmoinen 10-15 ihmistä per kota. Tarpeen mukaan saadaan lisättyä, että meillä on parhaimmillaan ollut tosiaan täällä semmoinen 80 yövierasta. Täällä me tehdään ruokaa, ei tässä kohtaa, vaan tuossa on pieni grillipaikka tuossa hetken matkan päässä ja tota niin, kun mietitään sitä ihmisten hektistä elämää tänä päivänä, niin, niin tämä on kuitenkin se, se, tapa, missä sä voit rentoutua kyllä aika täydellisesti. Täällä on aika runsas eläimistö vielä, että täällä on, täällä tosiaan karhusta lähtien löytyy tästä seudusta. Meillä on tästä matkaa sinne noin 700 metriä karhun talvipesälle, että kyllä täällä äksönikin löytyy, jos sille päälle sattuu. Mutta tota, Muutenhan täällä on aika rauhallista. Ja linnusto on hyvä. Täällä on paljon peuroja, ilvestä, kettua. Et talvella vallankin on niinku kiva, kiva liikkua, kun ympäri vuoden tehdään juttuja, niin, niin, talvella sitten näkee noita eläinten jälkiä. Aika tuoreitakin. Erämatkat myy tämmöisiä erilaisia, mielenkiintoisia, luonnossa tapahtuvia aktiviteettipalveluita. Et, Vähän on vaikea ehkä sanoin tässä kuvailla, mitä se voisi olla, mutta jos lähdetään siitä, että se, se, voi olla rauhoittumista, seikkailua, selviytymistä niin vesillä kuin maalla ja osittain myös ilmassa, jos me tehdään ne erilaisia köysitemppuja. Ja tota, niitä tässä on nyt tehty aika paljon. Meillä on nettisivulla valmiita paketteja varmaan epäot eri kategorioissa, varmaan kolmisen ja jos, jos ei jotain sopivaa löydy, niin sellainen rakennetaan asiakkaan toiveiden pohjalta. Ja mä uskon, että näillä kokemuksilla, mitä tässä nyt on saavutettu näiden vuosien aikana, niin väitän, että sieltä saadaan rakennettu justiin semmoinen räätälöity paketti, kun halutaan. Kun sulla on joku idea, sulla on joku, joku tota noin, Uh, juttu, mitä sä haluaisit ihan oikeasti ruveta tekemään, niin se ei tule tehdyksi, ole sä alat tekemään sitä jotain sen eteen. Se, semmoista rohkeata heittäytymistä vaan. Tämä on pelkästään elämää ja se voi antaa sulle tosi paljon, kun sä niin kun lähdet rohkeasti viemään sitä omaa juttua niin eteenpäin. Olkoon sitten vaikka, totan, että susta tulee joku postimerkkeilijä tai ihan mikä tahansa, mutta että niin, siihen vaan niin pitää sit, niin ruveta katsoa ja panostaa, että onko mä oikeasti sopiva siihen vai ei. Yrittäminen tänä päivänä mun mielestä on yksi Aika varten otettava vaihtoehto siinä mielessä, että sä voit itse oikeastaan niin kuin laatia itselle sen sulle sopivan työn, aikataulun. Toki täytyisi joku tolokku olla, että siitä myöskin on niin kuin vähän tulossa rahaa, että ei ole kaikki vaan aina menossa. Sitten tietysti se, että, että koittaa vähän kysellä kavereita ja muita, että kelta saa niin kuin alkuun apuja, koska yks, yksin on aika vaikea. Vääntää kaikki asioita, että jonkunlainen yhteistyöverkosto on hyvä luoda. Sehän syntyy kätevästi jo kaveripiiristä eikä mistään muusta.